Joo, tervehdys taas itse kullekin ja nyt olisi, että mulla on ollut tällainen peli itselläni, josta mä ajattelin, että nyt voitaisiin tehdä tästäkin videoon. Eli Killing Floor. Ja kyseinen kartta, josta me nyt aloitellaan, on Farmia. Blue Eye, Jersu ja Super Ninja on minun kiusana täällä, kun minä riehun täällä Farmilla. Helikopteri, tule takaisin! Panoksia. Se jättää meijät. Ja kaikilla voi olla havaita forever. Alone. Meillä on kaksi Forsteria. No, minä näen kaiken kahtena. Hyvästi julma maailma. Mene. Ai Jesse tippu. Aikosin tehdä itsemurhan ja oikein. Tarkoitus oli itsemurha, mutta unohdin se itsemurha. Pitäisikö näitäkin kutsua morsoiksi? Ei, helppo. Ei, ne on poneja! Totta kai! Täällä on ainakin tavallisia morsoja, miekkamorsoja. Miekkamorsot löytyy. Ei, täältä löytyy jotain kivaa, pulpumpi. Löytyy, josta löytyy. Hei, täällä missä on paljon kuoleita lehmiä, niin täällä olisi jollekin pulpumpi. Lehmä! Paljon lehmiä! Panoksia mun. Super Ninja, täällä näin on pulpumpi. Mä metsästän. Noo! Herran jestas! Irti minusta! Kai nyt Super Ninja tietää, että kyseinen zombi pystyy tarrautumaan kiinni. Juu. Tai itse asiassa näitä kutsutaan spicemeniksi, mutta hällä väliä. Zombi, mun mielestä tää on zombimättöä. Tää on zombimättöä ja sillä sitten. Herra siunausta mätölle. Super Ninja, sun takana se on yksi. Oh. 360. Hei, hei, hei! Super Ninja, ota tuo ase mukaan ja lähdetään kohti traderia. Tosta taktisesti aitojen yli, hoplaa! Kaksi morsoa ei näy. Ja minä annan Super Ninjalle piikkiä! Ui, nyt te oot. Mehu piikin vai? Sun täytyy toivoakin, että ole piikkikauppinen. Jatatata! Piikki! Open the door! Now, because I have door! I want to open the door. Mikä on, kun ei ovet aukene meille? On tämä meidän suvumme syytä? Minä ei avaa ove ennen kuin ne on poimita. Hei, tää on piilokamera-ohjelma, koska täällä on kamera täällä pihalla. Peikele, aina mä painan väärää nappuna. Ui, piilokamera. Mä tykkät tänne minua, mä oon vaan. Joku nakkaa 150. Minulta irtoa mitään! 150 on se haulikon! Venttapo, missä sä heilut? Tässä sinun edessäsi, helvetti. Vielä ja yksi vieläkin. Kiitos. Näin. Näin tarkoittuu olla pistoolita sitten vaan hakka päälle. Nokka vielä spatio 50, mulla ei jäänyt panoksiin verran. Mihin? Tuossa noin. Ota nyt kun 5 sekkaa on enää jäljellä. No sain mä tarpeeksi, en tiedä. No niin ja nyt Likko tulee sitten randöhemmo tulee. Jarmanit tulevat. Lisää hermanneja. Nähän tänne suuntaan metkältä sinne. Hei, mennä saman tien tuonne kohti traderia, niin pyöri lillultaa sitten siellä. Tänne tulee joku randomi. Juoska! No ei sillä nyt väliä oo. Randomeja, mitä randomeja? Mä juokset, minä ei välitä. Herra Boomeri, hyvää päivää. Vaikka oletkin poltti, niin silti hyvää päivää. Eiks ollu happo? No joo, mä oon täällä traderilla jo. Zombi siellä on panoksia!
paitsi mä en kyllä täytin jo panosvarasto. Edekö? Oi samperi, pojat, te jätitte minut ihan yksin tänne pihalle. Vähän. Ei tuu ikävä. Oh! Ei, mitä voidaan ottaa. Yes. No nyt te jäätä sinne ulos. Koski. Ninja väistö. Te ette tänne sisälle tule. Sopen ninja takas. Miten? Ei ollut enää. Se meni jo! Aaaa! Täällä on jengiä enemmän kuin lakisa. Rabyen reitä. Mennään kuitenkin takaa perin. Morno. Nakuheppuja tulossa. Anropusti ampuu. Jep. Ei, en minä varo, minä hyö. No ii. Halvatun hammassa. Ei jumala vida. Open the door now. Sä et tänne sisälle. Sä et tänne sisälle tule. No, pitää laittaa taas. Jos kavereita kiinnostaa, mä pysyn täällä sisällä. Mä voisin mä kuunnella tässä nyt aamalla. Saa vittu anna tule. Terve! Terve ja eipä he! Onko Samari Niksi täälläkin jo? Terve! No voi jum... Sinä pääsit ne jumalaude sisään. Jei! Mitkäs pippalot täällä on? Te olette näköjään syöneet pari ihmistä. Tuli nälkä. Saamari kannibaalit. En olisi uskonut teistä. Kannibaali. Se oli muutenkin jo käristynyt ruumi, se oli hyvä syödä. Tää kolmas on jälkiruoka. Se on minun saatana. Hei, kato! Mikä seuraavista ei kuulu joukkoon? Kumpikaan? Te kolme. Hiljaa! Ainen hiljaa! Mikä tästä ryhmästä ei kuulu joukkoon? Patia. Voi jumme! Mä testaan tätä uutta magnumia, kun mä en ole vielä kokeillut näitä uusia aseita. Onko tämä 4-4 kuinka hyvä? Duolina se on pirun hyvä. Duolina se on pirun hyvä, ja jos sä käytät kaikkia duoleita, niin se on hyvä, että ensiksi ammut handgunonilla, sitten sä ammut magnumeilla ja sitten pistoleilla. Joo, ja saa sitten semmoista turpasaunaa ehkä vielä. No, joo. Itse kyllä pystyy pelaamaan yhden pelin läpi ihan niillä pelkillä magnumeilla. Ai joo, mä en jaksanut edes koittaa mitään. Mä hypin täällä bon. Super Ninja kattoo mua silleen epäilyttävällä silmällä. Juu, mie syö siut. Etkä minua syö. Hei jahas! Tuonne suuntaan, menee pojat. Jumala... Sekuratkaa valoa! Oi, siellä olikin kaksi valoa! Minun käsitykseni valo meni justiin piloille. Päivän aterio, spatio. Jätä täällä veitsellä. Eikä pois! Ottakaa tuossa reihin! Se on paljon herkkiä! Mun! Mä en reagoidun tänne ylös. Pysykää te siellä alhaalla. No ei. Mikä toi? Ja sieltä tulee kirppuja! Kirppuja joka puolella! Missä herra johtaja on, kun häntä tarvitaan? Se on vitu Ville. Vitu Ville! Mitä tarvitaan? Me kaivataan johtajaa. Mitä hemmet ja ammui kahdesti sitä eikä ku... Voi vitsin kirput! Pitäskö mun tehdä taktinen perääntyminen? Minä annan sulle piikkiä! Ota nyt Samperi piikki! Mitä hullua hullua ja ryömiöitä. Mä jäin muuten jumiin! Bam!
Boom headshot. Piikitystä herralle, mikä tarvitsee. Takana on tämä M. Bitch. Olen onnellinen, ettei ollut tuo sireeni. Missä ne ryömivät nölliä? Tuossa meni, tommonen ja tommonen ja... Ei! Taas pitää laitata. Missä se kiljuva vipäivä ja perkele? Ui, tossa! Mehdy! Ei kiljuva! Sieltähän se... Yksi kiljuva. Vinkuiita tuli. Missä? Mä en tapoin. Missä nää kaikki pahoksen ryömivät vipeltäjät? Aaaa, se seuraava vinkuiita. Täällä on näitä vipeltäjiä, kannattaa varoa. Tuut nää kamarset. Ja vipeltäjä rikkoo ovea. Hei, se ovi on kaksi. Se on puuta. Ei sitä saa rikkoa. Ei, minä teen taktisen. Minä aukaisen tämän oven. Teillä on uskin muuta. Eikö se osaa avata ovea? Mä avaan. Edelleenkin uskin. Ai, näin. Ovi on auki. Sieltä tuli joku muu yllätys. Joku muukin halus päästä ulos, mutta ei tarvii noin rynnäköidä. Puski uudestaan kuolia. Noin. Ei vinkuiita tulossa! Missä? Ryömiviä nölliäisiä. Nölliäis. Wow! Super piikkiä, ninja. Piikkiä! Antakaa mulle piikkiä! Sulla on mitään piikkejä annettu. On taas sulle mieluummin crack. Mä annan sun polttaa mun crack-piippua. Vähän rauhoittaa. Oi saatana. Oi, niin tähän tulee. Terve, saataan mukana tuolla. Ei, sireeni. Tyhmä puhe. Se on vinkuiita. Vaikka perkin perse. Takana on toinen vinkuiita. Ei mulla ole panokset. Vähän pittu. Kainia. Nyt on yksi panoks. Kiljuvat itkupillit. Bam. Noin, nyt ei enää panoksia. Voi ihan perse. Ai jaa. Spatio, mä kirin sua. Täh? Mä kirin sua. Voi halava tuu sipulin, vieläkään ei saa ostettua. Mitä jännää. No niin, minulla on handcannon, pistooli ja magnumi. Minä olen aikamoinen badassi osittain. Niin, mutta jos sä otat, jos sä hankit kaikki dualit, niin sitten sä saat sen achievementin. Minä hankin ne myöhemmistä, kun rahat riittää. 2.-D. Ei, kun toi on vaan käytössä juttu. D. Pärr. Minä sain annen tuo sulle piikkiä. Kuka piikitteli minua? Minä! Otti jo tuon tää piikkiä perseeseen. Hullu rääkäri. Ei kun lääkäri. Rääkäri. En minä mikään rääkäri oo, minä olen haulikko spesialisti. Tai support spesialisti. Tukataan spatio. Seuratkaa kohti valoa. Ei näy valoa näkyy. Valoa! Eikö se oikein valoa? Valoa on mukava. Mä näen vaan hei, tänään meillä on kärmennettyä hevosta. Ai jaa. Metutkaan valmis, pistäkää suihin. Onneksi ei ole niitä, mitä mä kuvittelen niitten oleva. Ja niistä ei se varmaan saa puhua. Hiljaa. Nyt ei puhuta niistä. Ei nyt toi KP-perhe-ohjelma. Nyt ei puhuta mistään tyhmästä. Olko koko perhe-ohjelma, mutta ei tästä puhuta siltikään. Ei. Viemeen vajaa piivoo. Joo, mutta täällä on ruokaa. Ja stalkeri. Pyrkeleen stalkeri. Pysykää. Menkää pois stalkkaamasta. Pysykää pois mun ladosta, täällä on tarpeeksi syötävää. Auttakaa, pyrkeleen. Auttakee. Minä menen tänne latoon. Spatio pysyy pois. Täällä on ripustettuna lehmiä. Ai se tulee sitten mekiin. Auttakaa nyt pyrkeleen. Aha. Kai sitä tullaan auttamaan. Tänne ei tulla. Täällä on vain ruokaa kahdelle.